Nojapuilla Iida-Laisi Tampereen voimistelijat. Viime vuonna junioreiden Suomen mestaruuskilpailussa Laisi otti tällä telineellä kultaa. Naisten sarjassa Nojapuilla hän oli 6. Pieniä vaikeuksia tuossa sarjan alkuosassa, sinne on vauhti pysähtyy, mutta Jäger voltti upeasti aisaan takaisin. Nyt puolestaan voltilla ala-aisalle. Ja puikkauksella yläaisalle. Jättiläisten kautta taaksepäin. Kaksosvoltti taittaen päättää Laisin sarjan Nojapuilla. Täällä aiemmin Annika Urvikko, joka eilen oli ykkönen karsinnassa Nojapuilla, epäonnistui pahoin, joutui keskeyttämään sarjansa ja myös alastulo ei onnistunut häneltä, joten nyt Laisi nousee ykkössuosikiksi tällä telineellä. Iida-Laisille hyvät pisteet Nojapuilta 12,350 ja näillä pisteillä hän menee tämän finaalin johtoon tässä vaiheessa.